Tää yllättää teidät tosi paljon. Mä haluaisin yllättää teidät. Mä oon täällä Bangkokissa. Täällä on aivan älyttömän kaunista. Mä haluaisin näyttää teille millaisessa paikassa me ollaan yötä tänään. Ja, okei, mä näytän nyt teille vähän kaupunkia. Täällä on just aurinko laskemassa. Tässä on toi iso joki, joka virtaa koko siinä. Siellä on laivoja, me saadaan käyttää ilmaisessa laivaa täällä on uima-altaat. Tää on aivan älyttömän kaunis paikka. Tää on tosi korkea, 29 kerros, mutta ei huimaa vielä. Okei. Toivottavasti kaikki on hyvin. Mä rakastan teitä paljon.